tänään pelattais Call of Duty. Ja sille viimeksi pelasin Among Usia, nyt ois sit vuorossa Call of Duty, et pelaan siis edelleenkin puhelimella ja kuvaan puhelimella. Että välttämättä tää äänenlaatu ei oo mikään kamalan hyvä tai silleen, mut ajattelin nyt, et pelaan muutaman pelin tätä Call of Duty. Ei oo eka kerta läheskään kun pelaan tätä. Ja jos ihmettelette, että minkä takia täällä saattaa kuulua välillä vähän jotain ääniä, niin mä oon ulkonäyttö. Älkää ihmetelkö yhtään. Mä menisin ehkä multiplayeriin, se on kiinnostavampaa mun mielestä. Täältä näin kaikki tällaiset rajavardit ja tällaiset. Come on. Noniin. Ja sori mun pelityylistä, mä tykkään vetää nopeilla sen. Kaikilla sellaisilla RPDllä ja RPD on mun yksi lemppari asioista. En tarkoita RPGtä, vaan RPDtä. Tässä mun lempias RPD. Kunnon drumkan. Tällä voi vaan poraa kaikki kuoliaksi. Sen takia mä tykkään tästä asiasta. Tänkaan mä voin vaan tappaa. Se ei mitään sillä. Mitenköhän muuten toimii? Täällä helin. Ajattelin just, että miten se toimii. Tai tämä. Miten toimit? Ai saatana. Tollasta sitten. Terve. Täällä on hyvä damage, niin sen takia mä tykkään tästä. Kunnon lipas, sitten kunnon damage. Niin. Tässä on kaikki vaan hyvä. Sillä kaikki hyvin tässä asiassa. Tää on niinku hyvin tehty asia. Mä pelaan siis koulun pihalla, koska mä oon koulussa. En todellakaan sen parempaa aikaa. Kuvaa niinku just kun tulin kouluun, ne rupee vaan kuvaa YouTube-videota. Täällä tyypit vaan ihmettelee, kun mä vedän puhelimen kanssa. No onneksi mä en oo nyt ihan julkisimmalla paikalla pelata. Osaamme siis kyllä pelaa sniperilläkin, mutta tää on vaan hyvä ase. Tiedän, että mä oon nyssy, kun mä käytän tota asetta, mutta mä vaan tykkään tästä asesta. Ehkä sen takia, että me saa vaan voittoa tämän kanssa. Sori, että tää video saattaa olla vähän tylsä. Et mä en puhu vaan täällä hirveästi. Sulla siellä. Mä yritän vaan katsoa sun vihollisia. Et voi vetää hedusotteen. Se tietää, kun on hyvin
Ei ihan päässyt kilkame meikä. No niin, ja mä vielä pelaan varmaan 2 peliä ja sit mä ehkä lopetan. Mä katon muuten paljon kelloa. Okei, hyvin on vielä aikaa. Mä voisin pelaa vähän sniperin. Arctic on siis mun lempisniperi, koska siellä ehkä joku vois kysyäkin sitä. Jos joskus sinne tulee joku kattoo mun videot. Koska se one-shottaa, niin se on kova sen takia. Sekin on pikkasen nossoa se johtuen siitä, että se one-shottaa, mutta niinku toisaalta se on aika hidas. Et siinä on taas omat haasteet sillä. Joo, Arctic 50. Tässä. Hirveä möhkä. Enkä kun ampuu. Sitä ei meinata eikä pelleillä. Sitä ei yhtään pelleillä kun täällä ampuu. Siis jos väliltä one-shottaa silleen läheltä. Niin kuin näet. Mutta ei sitten. Jos on jonkun ihan sairaan huonon shotin johonkin jalkaa tyyliin, tai sitä ei osu ollenkaan, niin ei sitten onnistu. Tää on kunnon jytky tää ase. Tää on kyllä aika nopea silleen. Verrattuna tän nopeuteen. Siis verrattuna tän damageen. Menee vähän sekaisin näissä sanoissa, mutta siis tarkoitan sitä, että tämä on nopea, koska tässä damage on ihan hullu. Ja täällä voi ampua niinku tälleen. Niin täällä voi vaan tappaa kaikki, jos on jossain lähellä. Hei, mä laitan turret vs turret. Ai niin, toi tappas. Siitä tollanen. Mitä tekee hän? Kuolee mun pommiin. Äijä hei bro. Sä kuolet mun pommiin. Et sä huomaa, että se on hirveä jytky tässä kohtaa. Siinä lähtee vielä laaseri ylöspäin, että tajuu hei bro. Mitä täällä tapahtuu? Mihin tää maailma on mennyt? Tällaisia ai vittu. Ei ois kantin diss. No. Tulkaa se siihen. Meikä laittaa sinne shell chopperin, johon rupee porukkaa kuolemaan. Mitä tapahtuu? Kuolemaan näköjään. No niin. Joo, mun puhelimessa loppuu akkukin. Sen on näköinen. No mun pitää varmaan ehkä lopetella tää video tästä. Koska mun puhelin ei tykkää tästä, että mä kuvailen videoita ulkona. Se vie paljon sähköä. Moikka!